wait. Happy Wheels cover. Hey, you must die. No, I must. I'm but. Wilsissa tietystikin Balkoni terve. Isä, eikö äiti kieltänyt teille, että voit olla pyörällä? Ei. Come on, son! Tota ei pysty. Isän pyörällä katolla. Spider-Man! God damn it! Kato nyt. Kaks miekkiä. Ajaa. Check the nice stairs. Check the nice stairs. On mulla läski ja naisen jalka. Okay, boy. Backflip! Head stuck! Oh! Front flip! Backflip! Fat woman! Oh! What a jump! Backflip! Not
Johnny. Drive. Ow! Näin. Nyt tämä oli tässä näin ja se on morjens. Eiks? Mä en oo. Get four. Näin. Slow mo target. Lololo. No yes. Tämä on puhunut.